Se on Tervis Aluminista, moro. Ajattelin tässä kun tuli luvattua niin tehdä tämmösen unboxauksen, vai mikä tää nyt on suomeksi, laatikon avaus. Ja täällä on nyt Mega 65, mä en nyt mene sen enempää yksityiskohtiin, se on nyt Commodoren 64 jälkeen piti tulla sitten Commodore 65 ja siitä jotain prototyyppejä oli olemassa ja se oli vähän kehittyneempi juttu, mutta YouTubesta löytyy vaikka kuinka paljon asiaa siitä, niin mä en mene siihen. Katsotaan mitä laatikosta löytyy ja mulla nyt vihdoin tämä on tässä. Mä ajattelin tehdä nyt, näytti olevan unboxing-videot tästä samasta aiheesta enimmäkseen englanniksi, niin mä ajattelin tämän nyt tehdä sit suomeksi ja tosiaan lyhyesti ja ytimekkäästi otetaan laite pois boksista, ei siinä sen kummempaa. Se, että miten tää nyt sitten mulle päätyi tämä laite, niin siitäkään nyt sitten yksityiskohtiin menemättä, mutta se oli vähän niin kuin vahinko. En ollut ajatellut tätä oikeasti hankkia itselleni, mutta sitten mahdollisuus tuli nyt sitten tällainen hankkia, niin tulinpa hankkineeksi. Katsotaas. Täällä on näitä, mitä nää nyt on? Naksuja, pakkausnaksuja. Mitähän sitä pakkausnaksut on? Okei. Komeen näköinen laatikko ainakin on. Näyttäisi olevan ihan hyvässä kunnossakin. Mega 65. No, ei kai siinä. Katsotaan miten täältä löytyy. No niin, elikkä onneksi olkoon, että saa nyt Mega 65. No niin, sit siinä on heti personal koodit, no toi täytyy blurrata nyt sitten sieltä videosta, ei kai siinä muuta. Käyttäjän opas. Kaiken näköistä löytyy sieltä. En rupea menemään siihen nyt sen syvällisemmin. Sitten on powerin osat. Virtalähde ja kaiken maailman klipsiä, millä saa eri maissa toimimaan. Nyt tarvitaan muuta kuin tuo suomalainen versio. Noudataan ohjeita.
koitetaan rikotaan mitään. No niin, täältä varmaankin löytyy sitten se itse. Mikäli nyt. Noniin, siinähän se. Mega 65, mitä tosta nyt sanois? Korppuasema integroituna. Näyttäisi löytyvän hyvin samankaltainen laajennusportti kuin tuossa, tai karttiportti näyttäisi samalta kuin kuusnepassakin. VGA:ta ja HDMI:tä ulos, verkkoliitäntä ja SD-kortille paikkaa audiot erikseen. Sitten tää nyt toisessa päässä kun tuossa kuusnepassa, niin täällä näyttäisi olevan virta päälle pois ja resetti ja sitten noin joystick-portit. Ja tää näyttäisi olevan tämmönen aksessiluukku, mistä pääsee nyt sitten ilmeisesti sisäistä SD-korttia vaihtamaan. Mega 65 model 12 volttia 2 amperia virtaa, sarja numero 689, made in Germany. Hintsteiner Group. No, semmonen. Sehän nyt näyttää aika jännältä. Eikä siinä meni mitään manuaalia rupee lukeen. Pistetään piuha kiinni ja kokeillaan. Kokeillaan nyt, että mitäs jos tämän kytkis kiinni ja jos sieltä sais kuvaakin ulos. Yhtään en tiedä mitä tuolla on valmiina, onko mitään, mutta se selvinnee kohta. Katsotaan, mitä tapahtuu. 480p. Jaha, ennen kuin mennään eteenpäin, niin tässä sitten asettaa näemme päivämäärä. Okei. Katsotaan. Täältä saa nyt niinku nämä videomoodia vaihdettua.
mä laitan nyt sitten palli 50 hertsiä. Mitähän tuo kello mahtaa olla? No en tiedä. Laitetaan nyt jotakin siihen. Päivämäärä on nyt kuitenkin 6.12. eli Suomen itsenäisyyspäivä. Piti jo aiemmin tehdä tää video, mutta eipä ehtinyt, niin mennään nyt sitten tällä. No niin, kuuluu ääntäkin. CRT Emulation. Elikkä otetaanko, pidetäänkö kuvassa noin tommoset rasterilinjat vai ei? Antaa niiden nyt olla päällä. No niin. Venka 65, intro disc number 1. Mä tiedä kuuluuks toi äänet sinne. Mä tiedä onko sillä nyt. Tää on nyt vähän tämmönen viriviritö, että kun mä web-kameralla vaan kuvaan ja mulla on mitään kunnon mikrofoniakaan eikä mitään tässä. Demo olisi tarjolla, no kokeillaan sitä sitten. Kahden bitplanin kuutio. No niin, no siinä on nyt sitten kuutio. Millä mä pääsen pois täältä? Runstop Restorella meni ainakin niinku tänne. No, pannaan resettiä. Tää on lisää demoja. Camelot 1536 dotsia. 60 fps, no niin, mut kun tää on nyt pallina, niin ei, no, katsotaan mitä tapahtuu. No, siinä on nyt sitten dotseja. Mahtavaa. No, ei kai siinä. Katsotaan nyt se vielä seuraavakin tuosta. Yhtään tiedä mitä täältä niin kuin pitäisi odottaa. No siinä on nyt sitten värejä vaikka kuinka. Ainakin melkoisesti enemmän kuin tuossa kuusnepassa. No, mullahan tää nyt Controller 1 niin kuin ihan käyttökelpoinen, vai onko tää samankaltainen jännyys, että 2 olisi tai yleensäkään. Tuskinpa. En tiedä. Kokeillaan nyt jotain pelihommaa vielä. Sitten mä luulen, että tää oli niinku tässä tämä juttu, että jos joskus niinku oikein tahtois tähän syventyä ja tehdä oikein esittelyvideo, mutta mä luulen, että se on nyt hoidettu tuolla muiden toimesta. YouTubesta löytyy monta videoa tästä, että siinä mielessä ja sen puolesta. Kokeillaan nyt Tetristä tosta nyt sitten. Tää on nyt
Basic 65. Okei. Nyt onko tää ei toimi tuolla. Just. Elikkä tää ei toimi. Mä oon halunnut kokeilla jotain, mikä käyttää joystickia. Katsotaan joku toinen peli sieltä. On mitään hajukaan näistä peleistä, että niinku mahtaisiko niinku mikä käyttää joystickia. Ei tää on joku tekstipeli. En lähde kokeileen. Jos ei kohta nyt löydy niin joku semmonen mikä käyttäisi Joystick Port 2, kuinka ollakaan? No. No, joysticki toimii näin. Jos ei mitään muuta. No joo. Ei nyt varmaan kiinnosta kauheasti katsella tätä mun pelaamista, mutta tulipa nyt kokeiltua. No, mut semmonen pikainen unboxaus ja nopea testaus. Ihan hauskalta värkiltähän tuo näyttää, vaikuttaa. Tarvii katsoa tarkemmin paremmalla ajalla. Mut kiitos katsojille ja palataan taas asiaan. Moro!